Okei, eli tervehdys vaan kaikille jälleen, ja niin kuin näkyy videon nimestä, niin ei nyt ole mikään ihan perus autonrassausvideo, vaan siis kyseessä on se, että mä ajattelin nyt tässä lyhyesti esitellä, kun mä ostin vähän uusia työkaluja, millä nyt saadaan sitten tehtyä näitä autoprojekteja näillä videoilla. Ja ei siinä ihan perus työkaluvaunu, siinä muutama laatikko eri kokoisia. Sanoisin, että todella hyvä, vankka rakenteinen vaunu. Tosin pyörät nyt ei pyöri täällä tallin lattialla nyt hirveän hyvin. Mutta todella hyvä vaunu. Voin pistää linkkiä, jos joku haluaa kommenteissa kysyä, että mistä ostettu. Mutta tosiaan 200 maksoi tyhjänä tää vaunu, että ei hirveän paljon. Sitten ruuvimeisselisarja, siinä on vähän eri kokoisia ja sitten on vähän tällaisia pienempiäkin, jos jotakin elektroniikka-juttuja tai jotakin radioita tai jotakin pitää aukoa tai korjailla. Se mun olisi tarkoitus tänne kylkeen ruuvata kiinni. Johonain vaiheessa mä teen tähän sellaisen pienen telineen, että se saa tähän tasolle. Ja niin, tässä oli muuten hyvä vielä tämä, että täällä oli tällaista reikälevyä täällä, niin sinne saa sitten vielä laitettua koukkuja myöhemmin, että jos jotakin säilytystilan tarvetta vielä lisää tuloa. Aloitetaan nyt tästä, niin ylin laatikko. Sen mä tein tälle, että täällä on tällaista yleishyödyllistä, mitä nyt lähes aina tarvii. Tai aina ja aina, mutta kumminkin. Niin mittaa. Sitten on tämmönen pikkunen porkkana meisseli. Taskulamppua. Näitä tarvii. Mattopuukkoa, sitten tuolla on normipuukkoa ja vähän kuulosuojainta ja silmäsuojainta. Paineilmapilli. Tuli ostettua tällainen pidemmällä varrella oleva, tai pidemmällä kärjellä siis. Pääsee vähän ahtaimpiinkin paikkoihin sitten. Ja ihan perus kuusiokoloavainsarja. Vähän tusseja. Tuolla on sitten jotenkin vanhempia työkaluja, mitä mä sinne pistin. Ja tämmönen pikkunen ruuvauskärkisarja. Se oli siinä se laatikko. Toinen laatikko sitten, niin tänne mä laitoin sitten kaikki räikät. Näistäkin osa mulla on ollut jo hetken. Muun muassa tämä on toiminut erittäin hyvin. Ostin sitten tuosta ihan 1/4, 3/8 ja 1/2 sarjan sitten vielä. Että on nyt sitten jokaiseen lähtöön näitä räikkäsarjoja. Sitten kun 1/2 tuloa käytettyä vähän näissä suuremmissa rempoissa, missä on vähän kireimmällä näitä pultteja, niin mä astin sitten niihin vielä tämmösen pidemmät hylsyt. Niitä kumminkin tarvii tuolla johonkin sitten, kun jousitusta tai jotakin aukoo, niin aina joku tukivarsi sitten edessä, että sinne pääsekään, niin ostin ihan sitä varten sitten näitä. Ja sitten ostin pari niveltä. Siinä on 3/8 ja sitten 1/2 vielä hylsy tossa, tai nivelhylsy. Ja sitten täällä on adapteri, niitä ostin kas pari. Ja sitten 1/2 vielä tämmönen pidempi jatko. Ja tietysti sitten vielä sytytystulppahylsy. Tää on aina kätevä. Ja sitten tein tämmösen pienen löydön. Tää oli todella halpa, maksoi vaan 10 €. Niin ostin sitten vielä 1/4 tällaisen sarjan, missä oli räikkä ja sitten jatkoja ja tämmönen ruuvimesseli jatkokin vielä ja sitten muutamia hylsyjä ja vielä pitkiä hylsyjä ja sitten nivelkin löytyi vielä täältä. Niin tämän sitten ostin tuohon vielä lisäksi. Mutta näillä nyt on ainakin hetken aikaa menty ja todella tyytyväinen näihin on pitänyt olla, että hyvin on toiminut. Sitten 3. laatikkoa. Täällä on ihan perus lenkkiavaimia, nää nyt mulla on ollut jo kauemman. Mutta ne löytyy taas paikkansa nyt täältä. Mutta sitten mä astin tällaisen räikkälenkkisarjan. Oliko tässä nyt koosta 8-19 oli räikkälenkit kaikki, niin ne on nyt siinä. Niitä tarvii aina ja ne on paljon kätevämpiä kuin nuo normilenkit. Sitten 4. laatikkoa. Tänne mä varasin näille pihdeille tilaa. Siellä on vähän sen vanhempiakin pihtejä, mutta sitten ostin tällaiset
siirtoleukapihdit ja sokkapihtejä puristavat ja sitten levittävät ja sivuleikkurit. Sitten ihan perus näitä kärkinokkapihtejä, miksikä niitä nyt sanoo sitten. Sellaiset siellä. Sitten seuraavaa laatikkoa. Niin tänne ostin ihan upouden teräsharjan, ne alkaa olemaan noin vanhat jo sen verran levinnyt, että niillä ei oikein meinaa mitään enää saada. Nova Sarasi nyt on ollut jo kauemmin, se voi olla siellä. Ja sitten mä tänne ostin tällaisen pajavasaran kokonaan toisen. Tää on ollut kyllä todella hyvä, oon tykännyt. Varsinkin noita peltihommia tuosta Fiestasta, niin tein niin ton avulla, niin todella kyllä jämäkkäin niin kuin hyvä vasara käyttää. Tätä en ole vielä päässyt kertaakaan käyttämään, mutta kumivasara, sillekin tulee varmaan johonain vaiheessa käyttöön. Ja sitten tänne viimeiseen laatikkoon mulle ei hirveästi mitään työkalutavaraa ollut, niin tänne mä sitten säilen tällaista kaikkia perusroinaa. Täällä on vähän CRC-öljyä ja spraymaalia, tuolla on vähän jäähdyttimen putsausainetta ja vaihteistoöljyä vähän siinä. Ja siinä on yksi tyhjä pakki. Täällä sitten vähän suteja. Näitä nyt tarvii aina kun alustaa suojaa noilla alustasuoja-aineilla. Ja siellä on tommonen paketti, missä on muutama arkki hiomaa paperia ja viila. Mutta ne on siellä nyt vähän se enemmän sekaisin. Siellä viimeisellä laatikolla nyt ei niin väliä ole, kun se on enemmän vaan säilytystä varten. Muuta on sitten vaan niin, että niitä myös käytetään sieltä. Mutta tällaisilla työkaluilla nyt sitten tehdään jatkossa näitä autoprojekteja. Ja ei siinä. Nyt sitten taas odottelemaan seuraavaa autoprojektivideota, niin päästään näitä entistä enemmän sitten koekäyttämään.